Väestö ja väestökehityksen suunta kytkeytyvät hyvin olennaisella tavalla taloudelliseen kehitykseen. Jos katsomme Suomen historiaa väestötilastojen näkökulmasta ja vilkaisemme ennusteita, niin muutamia asioita on syytä mainita. Jos katsomme tuollaista pitkän aikavälin kehitystä, niin huomaamme sen, että 70-luvulla noin joka neljäs suomalainen oli alle 15-vuotias. Lähihistoriassa tehdyn väestöennusteen mukaan osuus alle 15-vuotiaan väestön osuus putoaa puoleen 2040-luvulle tultaessa. Tuolloin siis joka kahdeksas suomalainen olisi alle 15-vuotias. Samaan aikaan tapahtui sellaista kehitystä, että kun 70-luvulla yli 64-vuotiaita oli vain noin 9%, niin heidän osuutensa kasvaa kolminkertaiseksi 27% 2040-luvun aikana. Kuitenkin, jos katsomme pitkän tähtäimen kehitystä, niin huomaamme sen, että syntyvyyshän tässä on hyvin olennaisessa roolissa ja syntyvyyden lasku pysähtyi viime vuonna. Itse asiassa viime vuonna nähtiin hienoista kasvua ja kaiken kaikkiaan muistettava perussääntö, että mennyt kehitys ei ole tae tulevasta. Maahanmuutto toisaalta vaikuttaa myöskin merkittävällä tasolla tällaiseen väestölliseen tasapainoon. Mutta jos katsomme historiaa, niin sieltä nousee esille pari asiaa, jotka vaikuttavat siihen, että millaiselta väestökehitys tulevaisuudessa vaikuttaa ja mitä ne taloudelliset implikaatiot ovat. Nimittäin ensinnäkin suuret ikäluokat. He syntyivät 1940-luvulla sotien jälkeen. Suurin ikäluokka syntyi vuonna 1947 ja tuolloin syntyi noin 108 000 lasta. Toisaalta yli 100 000 syntyneitä ikäluokkia oli vuosina 1946 ja 1949. Näitä ikäluokkia seurasi vuoteen 1968 saakka selvästi suuremmat ikäluokat kuin myöhempinä aikoina syntyi. Toisin sanoen vuodesta 1946 vuoteen 1968 Suomessa syntyi vähintäänkin selvästi yli 70 000 lasta. Tämän jälkeen siirrytään pitkähköön aikakauteen, jolloin syntyvyys vakiintui. Vuosina 1970-2015 Suomessa syntyi 60 000 plus minus 5 000 lasta. Vielä vuosina 2009-2010 syntyvyys oli itse asiassa hiukan yli 60 000. Kuitenkin pitkä käänne laskuun tapahtuu vuonna 2011, josta alkaen aina vuoteen 2019 jokainen vuosi tuo pienen vähennyksen edelliseen nähden. Vuonna 2019 syntyi 45 600 lasta. Se on pieni lukema sitten nälkävuosiin. Tämä raju muutos, noin neljänneksen syntyvyyden pudotus sekä alentuva suunta, tarkoittaa sitä, että väestön ikääntyminen tulee myös tulevaisuudessa jatkumaan. Mutta mitä sen taloudelliset vaikutukset kaiken kaikkiaan ovatkaan? Taloudellisia vaikutuksia voidaan toki tarkastella monesta näkökulmasta, mutta olen tässä jaotellut ne pääosiltaan kolmeen. Ensinnäkin, vaikka väestön ikääntyminen tyypillisesti tuodaan keskustelussa esille negatiivisena ongelmana, haasteena ja sellaisena seikkana, mikä tulee aiheuttamaan ongelmia, niin tosiasia on se, että itse asiassa väestön ikääntyminen luo myös mahdollisuuksia talouden näkökulmasta kasvumahdollisuuksia. Toisaalta sitten julkisessa keskustelussa tyypillisesti nousee esille nämä julkiselle sektorille kohdistuvat paineet. Ja kolmantena sitten ylipäätään se, että kun työikäisen väestön määrä vähenee, eläkeikäisen väestön määrä kasvaa, niin minkälaisia työvoimahaasteita tapahtuu. Nämä ovat ne kolme sektoria, millä muutoksia näkyy. Jos katsomme tilannetta julkisen sektorin näkökulmasta, niin selvää on, että paine kasvaa. Julkiselle sektorille väestön ikääntyminen on merkittävä haaste. Näitä haasteita voidaan tarkastella toki monenlaisella jaolla, mutta kolme näistä ylitse muiden. Eläkejärjestelmän kestävyys, sote-menot ja taloudellinen huoltosuhde. Suomeksi sanottuna menot tuppaavat kasvamaan, kun taas sitten tulojen ylläpito on entisestään vaikeampaa. Eläkejärjestelmän kestävyydessä kyse on siitä,
että jos katsomme meidän eläkejärjestelmän historiaa, joka nykymuodossa ulottuu sinne 1960-luvulle saakka, niin voimme huomata, että eläkerahastoihin on todenteolla kartutettu varoja vasta noin viimeiset 30 vuotta. Näistä eläkerahastoista pystytään kattamaan toki osa menoista, mutta tosiasia on se, että noin 90 tai yli 90% maksetuista eläkkeistä katetaan tällä hetkellä työssä olevien eläkemaksusta. Toisin sanoen ajatus siitä, että jokainen eläkkeellä oleva on eläkkeensä säästänyt, ei pidä itse asiassa paikkansa. Tässä on suuri ero sukupolvien välillä. Meillä on tällä hetkellä ikäluokkia eläkkeellä, jotka yhtä maksamaansa euroa kohden saavat yli 3,5 euroa. Ja jos me katselemme tänä päivänä työelämässä olevia, niin nuoremmissa ikäluokissa mennään jo siinä, että tullaan maksamaan euron verran pottiin ja saamaan siitä sitten ehkä 80 senttiä tai vähän yli 80 senttiä takaisin, olettaen, että eläkeikä ei nykyisiä projektioita enempää nouse, eikä sieltä sitten jostain syystä jollain tavalla leikata. Eläkejärjestelmän kestävyys on merkittävä haaste. Tosi on muistettava, että vertailessa melkeinpä mihin tahansa maailman maahan nähden, Suomella on erittäin suuret eläkerahastot, joiden tuotolla on pystytty sitten 2010-luvulla kattamaan sitten näitä kasvaneita menoja. Kuitenkin julkisen sektorin näkökulmasta eläkejärjestelmän kestävyys on erittäin merkittävä kysymys. Toinen suuri kysymys on se, että kuinka pärjätään tulevista kasvavista sosiaali- ja terveyspuolen menoista. Jos ajatellaan ihmisen koko elämää ja mielessäsi mietit sellaisen viivan, että tuossa on kehdosta hautaan viiva, niin mihin piirtäisit sen puolivälin merkin? Mihin piirtäisit puolivälin merkin siitä, että ihminen on sosiaali- ja terveysmenoista käyttänyt puolet? No, joku saattaisi ajatella, että siellä se jossain 50 ikävuoden kohdalla on tai 60 ikävuoden kohdalla, mutta tosiasia itsessä on, että aivan siinä elämän loppumetreillä, käytännössä siis viimeisen parin elinvuoden aikana, ihminen käyttää suurimman osan, siis keskimääräinen, suurimman osan elämänsä aikana tarvitsemista sote-palveluiden palveluista, kun katsotaan kustannuksia siis. Tämä tarkoittaa sitä, että kun meillä on väestöä, joka alkaa olla siellä elämänsä ehtoopuolella, tyypillinen suomalainen elää tällä hetkellä hiukan yli 80-vuotiaaksi, niin nämä sote-menot tulevat kasvamaan todella nopeasti. Jos ajatellaan nyt sitä väestöhistoriaa, niin 1947 meillä syntyi suurimmat ikäluokat. Toki heistä merkittävä osa on jo tämän maailman jättänyt, mutta tosiasia on, että meillä alkaa olla kasvava joukko väestöä tilanteessa, jossa he tarvitsevat eniten näitä sote-palveluita. Sote-menojen kasvu luo valtavat paineet. Nimittäin, jos me halutaan turvata inhimilliset elinolosuhteet, ihmisten tarvitsemat terveydenhuoltopalvelut ja niin edelleen, niin jostain pitää ne rahat saada. Ja tämä on suuri kysymys Suomessa ja tämän takia esimerkiksi meillä on nyt on jo tovin aikaa yritetty ja välillä vähän epäonnistuttukin sote-uudistuksen tekemisessä. Miten tämä homma oikein hoidetaan? Julkisen sektorin näkökulmasta itse asiassa tätä sote-puolta voidaan pitää jopa vakavampana haasteena kuin tätä eläkejärjestelmän kestävyyttä, koska nämä menot kasvavat juuri nyt paraikaa koko ajan todella kovalla paineella. Ja kun nämä julkisen sektorin menot tässä sitten kasvavat, ja eikä oikeastaan siihen mitään ihmelääkettä ole, etteikö ne kasva myös tulevaisuudessa, niin se luo paineita sitten esimerkiksi leikkauksille muissa muualla. Ja nämä leikkaukset taas sitten voivat kuitenkin olla sellaisia, että ne taas tulevaisuudessa aiheuttavat lisää niitä menoja. Todella merkittävä haaste on se, että sote-menot kasvavat ja tälle ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin joko saada sitä tulopohjaa paremmaksi tai pystyä jollakin tavalla tuottamaan riittävän hyvät palvelut aiempaan nähden edullisemmin. Kolmas julkisen sektorin haaste on yksinkertaisesti taloudellinen huoltosuhde. Taloudellinen huoltosuhde tarkoittaa sitä, että minkä verran meillä on työtä tekevää väestöä suhteessa siihen väestöön, joka töitä ei tee. Jos meillä on työikäistä väestöä aiempaa vähemmän ja työllisyysaste pysyy entisellään, niin se tarkoittaa sitä, että pienenevä joukko maksaa kasvavan laskun. Taloudellinen huoltosuhde
on avainasemassa, koska siihen oikeastaan perustuu se, että millä tavalla julkinen valta pystyy verotuloja keräämään, koska loputtomiinhan veroja ja maksuja ei todellakaan voida nostaa, koska se alkaa sitten kääntymään itseänsä vastaan. Toisin sanoen, varsinkin tällainen hyvinvointivaltio, mikä Suomi on, niin kriittisen tärkeää on, että mikä osa väestöstä on itse asiassa töissä. Toisaalta pitää muistaa, että Suomen työllisyysaste, joka on vähän taloudellisesta tilanteesta riippuen pyörinyt siinä 70% molemmin puolin, niin se on sellainen, missä on petraamisen varaa aika paljonkin. Eli taloudellinen huoltosuhde on kyllä niin merkittävä haaste, mutta optimisti toteaa siihen, että Suomessa on siltä osin vielä selkeästi parannettavaa. Eli niitä työntekijöitä, jotka sitten viime kädessä sen laskun maksavat, niitä kyllä tästä maasta löytyy, jos osataan löytää vain sopivat keinot siihen. Yksityisellä sektorilla on myöskin koko joukko haasteita, ja näistä ehkä merkittävämpänä voi nostaa esille työvoiman saatavuuden. Kun työtä tekevää väestöä on entistä vähemmän, työmarkkinoilta poistuu enemmän väkeä, kun uusia työntekijöitä tulee, niin yksityisellä sektorilla tämä tarkoittaa sitä, että rekrytointi tuottaa hankaluuksia. Huomioarvoisa tässä on se, että Suomessa on sellaisia alueita, kuten vaikkapa Kainuu, jossa itse asiassa enemmistö yksityisen sektorin yrityksistä jo raportoi siitä, että heillä on vaikeuksia täyttää saatavilla olevia työpaikkoja, tai heillä on jopa työpaikkoja, joihin ei itse asiassa löydy työntekijöitä. Työvoiman saatavuus on merkittävä tekijä, koska se toisaalta haittaa toimivien yritysten mahdollisuuksia, ja toisaalta sitten, jos kotimaasta ei työvoimaa saatavilla ole, kannustaa myöskin siirtämään toimintoja muualle. Toisaalta sitten väestön ikääntyessä myös keskeinen haaste on ylläpitää työn tuottavuutta. Yksityisen sektorin näkökulmasta tässä on itse asiassa muutamakin mekanismi, millä työn tuottavuuskehityksen ylläpito on hankalampaa. Ensinnäkin työvoiman ollessa vanhempaa, niin yleensä sitten siinä tuppaa tapahtumaan, nyt en puhu yksittäisistä työntekijöistä, vaan suuresta kokonaisuudesta se, että osaaminen ei välttämättä ole enää entisellä tavalla ajantasaista. Toisaalta huomaamme sen, että ihmisten halu tehdä esimerkiksi ylitöitä alenee iän myötä, prioriteetit muuttuvat, joku saattaa sen 20 jotain, 30 jotain, 40 jotain iässä vielä sitten haluta uhrata työlle elämästään suuren osan, tehdä ylitöitä ja panostaa uraan, mutta arvot tuppavat muuttumaan siinä sitten, mikä sitten tarkoittaa sitä, että niitä työtunteja ei välttämättä entisen tapaan tehdä. Toisaalta sitten myöskin väestön ikääntyessä sairauspoissaolot lisääntyvät. Nimittäin, jos ruvetaan katsomaan niin sairauspoissaoloja ja niihin liittyviä seikkoja, niin huomaamme sen, että elämäntapoihin liittyvät ratkaisut lisäävät sairauspoissaoloja ennen kaikkea siinä vaiheessa, kun ikä alkaa olla 40 jotain, 50 jotain ikäluokissa sitten sitä sairastuvuutta alkaa olla paljon. Toisin sanoen, kyse ei ole pelkästään siitä, että työvoima on absoluuttisesti vähemmän saatavilla, vaan myöskin se, että työvoiman keskimääräinen ikä nousee, ja tämä itsessään tuo niitä haasteita. Tässä toki on huomattavaa se, että jos me ruvetaan katsomaan vaikkapa työntekijän osaamista ja kykyä omaksua uusia asioita ja niin edelleen, nämä ovat sellaisia seikkoja, joihin voidaan vaikuttaa. Toisin sanoen yksityinen sektori voi kyllä tähän työn tuottavuuskysymykseen vastata myöskin kouluttamalla työvoimaa, kouluttamalla sellaisia työntekijöitä alalle, joilla ei vaadittavaa koulutusta ole, sekä huolehtimalla siitä, että se työkyky ja osaaminen säilyvät heille, jotka ovat työelämässä mukana. Mutta kokonaisuutena voidaan kuitenkin sanoa, että työn tuottavuus on yksi näistä haasteista, joita väestön ikääntymiseen liittyy yksityisen sektorin näkökulmasta. Toki tässä nyt aivan sama julkisen sektorin osaltahan nämä pitävät myöskin paikkansa, kuten myös tuo työvoiman saatavuus. Jos katsotaan tilannetta, jossa väestön keski-ikä nousee, eläkkeellä oleva väestönmäärä kasvaa ja työtä tekevän väestönmäärä puolestaan alenee, niin tällainen tilanne myöskin voi johtaa siihen, että taloudessa kokonaiskysyntä laskee. Tällainen tarkoittaa sitä, että yksityisen sektorin näkökulmasta on
kyse kutistuvista markkinoista, jotka taas voivat kannustaa siihen, että tuotantoa esimerkiksi siirretään muualle, tai sitten yritysten on lopetettava tuotanto, kun ei kerta kaikkiaan kysyntää ole. Tällainenhan varsinkin on tilanne monilla paikkakunnilla, joissa väestön kehitys ylipäätään esimerkiksi myös muuttoliikkeen vahvistamana on jyrkän laskeva. Yksityisen sektorin näkökulmasta se, että jos kansantalous siirtyy tilanteeseen, jossa talouskasvu on vaatimatonta tai jopa negatiivista, niin tällaisessa tilanteessa sitten edellytykset sille yritystoiminnalle heikkenevät. Tätä voi sanoa osaltaan sellaiseksi tekijäksi, joka on ikään kuin vastinpari sille taloudellisen huoltosuhteen heikkenemiselle. Jos taloudellinen aktiivisuus alenee, niin sillä on vaikutuksia koko talouden kokonaisuuden kannalta. Tämän osion lopuksi on kuitenkin todettava muutamia asioita. Ensinnäkin nopein eläköityminen, mitä on tapahtumassa, niin se on itse asiassa jo takana. Vuodet 2010-2020 olivat näitä vuosia, mutta kuitenkin tämä tilanne myös jatkuu tulevaisuudessa, ainakin 2020-luvulta ensi vuosikymmenelle selvästi useampi eläköityy, kun työmarkkinoille tulee uutta työvoimaa. Toisaalta tässä on muistettava se, että tämä ei ole pelkästään mikään tragedia, joka aiheuttaa taloudellisia ongelmia. Nimittäin, jos me katsomme tätä Suomen taloushistoriaa lähivuosia, niin itse asiassa se, että meillä on jo tovin aikaa 5-numeroinen määrä porukkaa eläköitynyt enemmän kuin työmarkkinoille on tullut, on suojannut meitä todella voimakkaalta työttömyyden nousulta. Jos katsotaan kansainvälisen finanssikriisin ja eurokriisin pahimpia vuosia, eli 2008, 2009, 2010-luvun alku, niin ei Suomessa olla nähty sellaista rajua työttömyyden kasvua ja massiivista nuorisotyöttömyyttä. Tässä osaltaan taustalla on se, että meille itse asiassa kävi vähän niin kuin onni onnettomuudessa 2010, joka oli kansainvälisen finanssikriisin jälkeen ja hiukan ennen eurokriisin niin silmille lävähtämistä. Se oli vuosi, jolloin meidän suurimmat ikäluokat täyttivät 63 vuotta, eli heille pääosalle se vanhuuseläkeiän ikäraja. Tämä pelasti osaltaan meidät massiivista työttömyyden kasvulta. Toisaalta, jos me ruvetaan katsomaan Suomen sisäistä kehitystä, niin nämä samat kehityskulut, jotka saattavat olla tai ovatkin kokonaisuuden kannalta haasteellisia, tuovat myös sellaisia positiivisia mahdollisuuksia ja kehityssuuntia. Jos me katsotaan vaikkapa tätä Kainuuta. Kainuu oli vuosikymmeniä työttömyysmaakunta, siis vuosikymmenien ajan maakunnista lähes poikkeuksetta, joitakin pieniä hetkiä tilastoinnissa oli toisenlaisia, mutta vuosikymmenien ajan Kainuu oli Suomen maakunnista se, jossa työttömyysaste oli kaikkein korkeinta. No, mitäs nyt katsotaan? Nyt jos ruvetaan Kainuuta katsomaan, niin täällä on eniten työpaikkoja per työtön. Jos me katsotaan alkuvuoden 2021 tilannetta, Kainuun työttömyysaste oli pienempi kuin Uudenmaan. Itse asiassa Kainuun työttömyysaste oli Manner-Suomen maakunnista toiseksi alhaisin. Kuntatasolla Sotkamossa 8,3%, Kajaanissa 10,7%, Helsingissä 14,1%. Itse asiassa, jos me ruvetaan katsomaan työttömyystilastoja, niin tämä on aivan ennennäkemätön tilanne, että Kainuussa on pienempi työttömyys kuin Uudellamaalla, työpaikkoja eniten per työtön. Tähän sitten taas näkyykin se, että vaikka ennusteessa on niin kuin piirretty käppyröitä siihen suuntaan, että Kainuu on muuttotappiokunta ja niin edelleen, tai muuttotappiomaakunta, niin viime vuonna nähtiinkin kummallinen käänne näihin ikään kuin totuuneen vuosikausiajan kerrottuihin tilastoihin. Koko Kainuun maakunnan muuttotappio oli noin 30 henkeä. Jos en väärin muista, niin tarkalleen ottaa itse asiassa 31 henkeä, eli pienin koskaan. Ja monet Kainuun kunnista, sellaiset vaikkapa Puolanka, oli muuttokuntia, nettomuuttokuntia. Nämä kehityskulut ovat yllättäviä, koska jos me katsotaan vaikkapa vain lähihistoriaa, niin tilanne näytti sille, että Kainuu on edelleen korkean työttömyyden aluetta, täältä muutetaan pois ja niin edelleen. Mutta nyt tämä tilanne, joka osaltaan johtuu ja hyvin suurelta osaltaan johtuu nimenomaan siitä, että Kainuu on yksi Suomen maakunnista, joissa on keskimääräistä ikääntyneempi väestö, niin tilanne onkin kääntynyt. Itse asiassa keskeinen syy siihen, miksi ihmiset muuttavat alueelta toiselle, on se, että jossain on saatavilla töitä
tai lähtevät sieltä, missä töitä ei ole, tai palaavat sinne, missä töitä on. Tämä tuo toisaalta siis tällainen väestökehitys myöskin yllättäviä muutoksia, ja vaikkapa nyt Kainuun näkökulmasta on johtanut tilanteeseen, jossa niin kuin väestökehityksessä on tapahtunut jotain sellaista, mitä ei itse asiassa ollut osattu odottaakaan. Tavallisen suomalaisen kotitalouden suurin varallisuuden muoto on omistusasunto. Ja tässä tämä väestön ikääntyminen tulee vaikuttamaan aika merkittävälläkin tavalla. Jos me katsomme tämän päivän tilannetta, niin Suomessa on tapahtunut itse asiassa asuntomarkkinoilla koko joukko juttuja. Ensinnäkin uudisrakentaminen on keskittynyt kaupunkiseuduille ja kerrostaloihin. Jos katsotaan omakotitaloja ja rivitaloja, niin niiden rakentamisen määrät ovat aika lailla pysyneet tasaisena tai välillä aina laskeneet. Kun katsotaan sitä, että minkälaisille asunnoille on kysyntää, niin tulevaisuuden asuntomarkkinat näyttävät olevan sellaisia, että palveluita lähellä oleville senioriasunnoille kyllä piisaa kysyntää, mutta jos syntyvyydessä ei tapahdu jotain merkittäviä muutoksia, niin perheasunnoille kysynnän määrä tulee laskemaan. Ja tässä taas huomataan se, että eri paikkakuntien kehityskulut ovat verrattain eri raiteilla tässä näin, koska usein sellaiset alueet, jotka menettävät esimerkiksi väestöä, niin tyypillisesti ne menettävät nimenomaan näitä potentiaalisia perheiden perustajia. Eli suurten asuntojen arvo voi tällaisilla alueilla tai todennäköisesti tällaisilla alueilla laskeekin voimakkaasti. Toisaalta tämä esitetään usein sellaisena, että esimerkiksi vaikkapa nyt jostain muuttotappiokunnasta ei kannata ostaa omakotitaloa, kun sen arvo laskee. No todellisuudessa, jos sinä ostat asunnon, niin se asunnon hinta on oma lukunsa, mutta siinä vaiheessa, jos sen tappiolla joutuu myymään, niin silloinhan sitä vasta sitä kuukausiasumisen hintaa lasketaan. Eli esimerkiksi, jos sinä olet vaikkapa asunut jollain paikkakunnalla 5 vuotta ja teet 30 000 euroa tappiota, niin silloin sinä olet maksanut sen 500 euroa kuukaudessa ikään kuin ylimääräistä. No jos se asunnon hinta on niin alhainen, että 500 euroa siihen lisäkustannusta laskettuna ei nosta asumiskustannuksia tosiasiallisesti kohtuuttomiksi, niin myös tällainen asunnon hankkiminen on voinut olla aivan järkevää. Eli matematiikka nyt ei aivan niin yksinkertaista ole, että ei kannata missään nimessä alenevan hintatason alueelta asuntoa ostaa, vaan pitää katsoa, että mikä se todellinen hinta on. Todellinen hinta on sitten se, että jos sinä joudut sen myymään tai haluat sen myydä, niin silloin jos sinne viiva-ajalla jää miinusta, niin se on laskettava siihen niihin asumiskustannuksiin. Toisaalta sitten pitää muistaa, että jossakinhan sitä pitää asua, eli jos tarkoitus ei ole koskaan lähteäkään muuta kuin saappaat edellä, niin silloinhan tällä kysymyksellä nyt ei niin kauheasti väliä ole, vaan se kaikkein olennaisin kysymys on, että asuuko itselleen miellyttävällä tavalla. Toisaalta sitten sellainen seikka, mikä tähänkin tulee myös se, että vuokra-asuminen. Kajaani itse asiassa 2019 oli paikkakunta, jossa vuokratulot suhteessa asuntojen hintoihin olivat eräät Suomen korkeimmista. Toisin sanoen tällainen aleneva hintakehitys tai Kajaanin tapauksessa käytännössä siis plus miinus nolla ei välttämättä tarkoita sitä, etteikö kannattaisi investoida ja sijoittaa. Dynamiikka ei ole aivan yksinkertaista. Mutta tosiasia kuitenkin on, että väestön ikääntyminen vaikuttaa siihen, että millä tavalla asuntomarkkinat Suomessa kehittyvät. Ja meillä näyttää olevan nyt sellainen homma, että kehityksessä Suomi on jaettavissa 3 alueeseen, sellaisiin alueisiin, joissa asuntojen hinnat nousevat, koska asunnoille on kysyntää, ja niin edelleen, sellaisiin alueisiin, joissa asuntojen hinnat ovat kohtuullisen vakaat, yleensä tyypillisesti sellaisia alueita, joissa väestökehitys on kohtuullisen tasainen, ja sitten sellaisia alueita, joissa asuntojen arvot laskevat, ja myöskin tyypillisesti sitten nämä vuokratuotot laskevat, jolloin se tuo sitten tiettyjä haasteita myös ihmisille, jotka ovat tällaisiin asuntoihin sijoittaneet. Kuitenkin on huomattavaa se, että itse asiassa tämä väestön ikääntyminen tuo myös suuria mahdollisuuksia. Nimittäin tosiasia on se, että koskaan Suomen historiassa
Eläkkeellä olevalla väestöllä ei ole ollut niin paljon varallisuutta ja niin korkeat tulot. 2019 vuoden lopussa yli 65-vuotiaiden kotitalouksien kulutus kattoi jo yli viidenneksen kokonaiskulutuksesta, siis kotitalouksien kokonaiskulutuksesta. Tämä tarkoittaa sitä, että okei, taustalla toki on se, että tämän väestön määrä on suhteessa kasvanut, mutta myös tulotaso on noussut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän väestöryhmän kuluttamille palveluille on kysyntää. Meillä on kasvava, entistä vauraampi tällainen seniorikuluttajien joukko, ja tämä luo kysyntää palveluille, joille aiemmin ei ole ollut samanlaista kysyntää. Itse asiassa tämä muutos, eli palvelut, joita tarjotaan ikääntyneemmälle väestölle, niin näiden kasvu ja näiden sektoreiden työvoiman määrä on kasvanut Suomessa jo vuosikausia. Ja tämä on esimerkiksi sellainen seikka, että tässä voisi sanoa, että siinä on niin kuin win-win tilanne, koska tarjotaan kasvavalle kuluttajajoukolle palveluita, joita nämä haluavat kuluttaa, ja tämä luo sitten sellaista taloudellista aktiviteettia, joka nimenomaan näkyy siinä, että pystytään parantamaan taloudellista huoltosuhdetta ja pitämään sitä kansantalouden perustasta huoli. Ja tämä on suuri kysymys, missä määrin Suomen elinkeinot pystyvät tähän nimittäin sopeutumaan, koska voihan se olla, että jos tällaisia palveluita ei tarjota eikä mukautumista tällaiseen kysyntään tapahdu, niin sitten eläkeläiset reissaavat, kunhan koronan jälkeisessä todellisuudessa taas lennot kulkevat ulkomaille, kuluttavat rahansa siellä ja niin edelleen. Eli tässä on kysymys sellaista hommasta, jossa osaltaan kyse on siitä, että kuinka hyvin talous pystyy mukautumaan tällaiseen tilanteeseen. Tärkeää on tiedostaa se, että me emme ole minkään väistämättömän katastrofin edessä. Suomella, suomalaisella yhteiskunnalla, Suomen taloudella on koko joukko keinoja, joilla näistä tulevaisuuden haasteista pystytään selviämään ja haittavaikutuksia ja ongelmia pystytään lievittämään. Yksi keskeinen tekijä on työllisyysasteen nostaminen. Suomessa vähän taloustilanteesta riippuen työllisyysaste on ollut noin 70% vähän yli tai vähän alle tilanteen mukaan. Siinä on paljon petraamisen varaa. Ja pienikin työllisyysasteen nosto tarkoittaa sitä, että se parantaa sitä taloudellista huoltosuhdetta merkittävällä tavalla. Toisin sanoen, jos pystymme pitämään huolen siitä, että ihmiset jaksavat sinne eläkeikään saakka, eivät joudu terveydellistä syistä esimerkiksi varhaiseläkkeelle, työllistyvät valmistumisen jälkeen sujuvasti ja työmarkkinat toimivat sillä tavalla, että työttömyysjaksot eivät ole kovinkaan pitkiä, niin tämä avittaa taloudellisessa mielessä aivan valtavasti tätä tilannetta. Toisaalta sitten pitää muistaa se, että aktiivinen perhepolitiikka vaikuttaa siihen, että millä tavalla meillä syntyvyys kehittyy. Siihen toki vaikuttaa kulttuuriset syyt ja monet muutkin syyt, mutta aivan turha nostaa käsiä ylös ja sanoa, että julkinen valta ja yhteiskunta eivät voi tässä tehdä mitään. Meillä on esimerkkejä siitä, että kyllä tällaiseen voidaan vaikuttaa. Kun usein sanotaan, että kun maat teollistuvat, vaarastuvat ja kehittyvät, niin syntyvyys laskee. Ja tämä näyttääkin hyvin usein tapahtuvan näin. Tosin siinä sitten aika valikoidusti unohdetaan se, että 70-luvun alusta alkaen tuonne 2010-luvun alkuun saakka Suomihan oli korkean syntyvyyden maa verrattuna moneen läntisen teollisuusmaahan. Meillä toki oli tämä suurten ikäluokkien haaste. Meillähän siis suuret ikäluokat eurooppalaisiksi maaksi ensinnäkin olivat hyvin suuria. 1947 syntyvyys naista kohden oli 3,5 noin. Hyvin suuri tämä ikäluokka. Ja tämä tapahtuu hyvin varhain. Eli me olimme eurooppalaisittain verrattain korkean syntyvyyden maa, mutta meillä oli taustalla sitten eurooppalaisittain hyvin suuret ikäluokat. Mutta sitten jotain tapahtuu 2010-luvulla, syntyvyys kääntyy laskuun. Tätähän ei ole vielä oikein kunnolla osattu selittää, että mistä kaikista syistä tämä johtuu. Mutta nämä tällaisiin seikkoihin voidaan vaikuttaa, koska esimerkiksi jos katsotaan näitä vauraita läntisiä maita, niin Ranska ei ole koskaan kohdannut tällaista voimakasta syntyvyyden putoamista nyt lähihistoriassa.
Mitä siellä on tehty oikein? No siellä on hyvin aktiivinen sosiaali- ja perhepolitiikka taustalla sekä koko joukko muita tekijöitä. Toisaalta sitten jos me katsotaan tällaisia ikään kuin väistämättömiä totuuksia, niin yksi sellainen seikka, mikä on tapahtunut melkein kaikkialla, on se, että kun sosialistinen järjestelmä romahti, kylmä sota loppui, niin näissä itäisen Euroopan ja itäisen Keski-Euroopan maissa näissä kaikkialla, tai siis lähes kaikkialla, nähtiin raju syntyvyyden putoaminen ja monissa tapauksissa myös raju muuttoliike ulkomaille. Ja tämä kierre on monella alueella ollut hyvinkin vakava. Mutta sitten jos ruvetaan katsomaan, niin Viro esimerkiksi naapurustossamme on pystynyt aktiivisella perhepolitiikalla, ei nyt aivan kääntämään kehitystä, mutta vaikuttamaan positiiviseen suuntaan, että siellä esimerkiksi on tämä perheiden perustaminen ja syntyvyys jyrkän laskun jälkeen saatu nousuun. Äärimmäinen esimerkki taas toisenlaista tilanteesta on Georgia. Georgia menetti muuttoliikkeen takia 90-luvulla ja 2000-luvun ensimmäisenä vuosikymmenen noin 20% väestöstä ja syntyvyys kävi siellä 1,3 per nainen. No mitäs tänä päivänä? Georgiassa syntyvyys on jo kymmenkunta vuotta ollut siellä hiukan alle tai hiukan yli 2 per nainen, ja siellä on esimerkiksi pystytty tällaisilla sosiaalietuuksilla osaltaan vaikuttamaan sitten siihen, että perheiden perustaminen on lisääntynyt, lapsiluku on kasvanut, vanhempien maksettuja vanhempainvapaiden määrä on esimerkiksi 1,5-kertaistettu, palkattoman vanhempainvapaan määrä, sama homma 2 vuoteen nostettu, ja sen lisäksi myöskin paikallisia lapsilisiä on lisätty voimakkaasti. Itse asiassa nämä Georgian lapsilisät ovat hyvin korkeat, ne ovat toki kertaluontoiset per lapsi, mutta ne ovat kuitenkin, niin kuin jos hintataso ja palkkataso vertailtaisiin, vastaisivat 2500-3000 euroa kolmannesta lapsesta tai neljännestä lapsesta alkaen tai tällaisilla alhaisen väestötason harva asutetulla alueella summa on taas sitä selvästikin suurempi. Eli on olemassa keinoja, joilla voidaan vaikuttaa tähän perheiden kokoon, perheiden perustamiseen ja niin edelleen. Toisaalta kolmantena sitten sellainen, missä parhaimmillaan pystytään saamaan nopeitakin vaikutuksia, on tällainen aktiivinen maahanmuuttopolitiikka. Siis sellainen maahanmuuttopolitiikka, jolla tähän maahan hankitaan sitä työvoimaa, jolle kysyntää on. Maahanmuuttopolitiikkahan usein markkinoidaan tällaisena niin ihmekeinona, että lisää vaan porukkaa ja sitten talous paranee. No aivan niin yksinkertaista se ei ole, mutta siinä vaiheessa, jos tänne tulee väestö, joka työllistyy ja perustaa yrityksiä ja niin edelleen, niin tällainen hyvin nopeasti pystyy parantamaan taloudellista huoltosuhdetta ja niin edelleen. Vaikka nyt länsinaapurimme maahanmuuttopolitiikka ei aivan ongelmatonta todellakaan ole ollut, niin jos tätä taloudellista puolta ruvetaan katsomaan, niin itse asiassa Suomi on nimenomaan jäänyt pohjoismaisesta naapureistaan talouskehityksessä jälkeen suurelta osin juuri maahanmuuttotilanteen takia. Norja, Ruotsi ja Tanska ovat pystyneet monella tavalla hyötymään huomattavasti Suomea laajemmasta maahanmuutosta. Toki ei missään nimessä ilman ongelmia ja haasteita, mutta siinä olisi paikka katsoa, että missä on onnistuttu, missä on epäonnistuttu ja toimia sitten sen mukaan. Eli aktiivisella maahanmuuttopolitiikalla voidaan vaikuttaa niin väestölliseen huoltosuhteeseen kuin myöskin taloudelliseen huoltosuhteeseen. Toisaalta sitten eläkejärjestelmän asettaminen sellaiselle tasolle, että se on tasapainossa ja voidaan sitten myöskin nuorempien ikäluokkien näkökulmasta pitää oikeudenmukaisena, niin tällainen ei ole millään tavalla mahdotonta. Meillä on maailman mittapuulla erittäin suuret eläkerahastot, ne karttuvat edelleenkin, joten tämä on erinomainen pohja myös tulevaisuudelle. Ja sitten ylipäätään se, että millä tavalla me pystytään edistämään yksityisen sektorin toimintaa. Jos yksityinen sektori kuristetaan veroilla ja muilla, niin tällöin me olemme kasvavissa vaikeuksissa, mutta toisaalta taas sellaisilla toimilla, joilla talouden toimintaa pystytään edesauttamaan ja saadaan niitä nettoveronmaksajia, niin tällaiset toimet, esimerkiksi investoinnit koulutukseen, lainsäädäntö, jolla mahdollistetaan ja edesautetaan taloudellista aktiivisuutta, kannustetaan yritteliäisyyteen ja niin edelleen, nämä luovat nimenomaan sitä tietä siihen, että me pystymme parantamaan taloudellista huoltosuhdetta. Me emme ole minkään mahdottoman haasteen edessä. Kysymykset ovat toki isoja,
mutta meillä on myöskin kaikki edellytykset siihen, että myös tulevaisuudessa Suomi on vauras maa, johon on hyvä syntyä, jossa on hyvä työskennellä ja elää. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.